Tänään mulla on täällä mukana tämmönen vieras ja hän on luvannut minua auttamaan tämmöisessä asiassa, että vähän istutellaan tomaattia. Me laitetaan kippoon multaa ja hyvä, auta vaan minua, kiitos. Laita lisää. Noin. Saadaan hyvä kasvu alusta. Minkäs värinen lapio sinulla on? Kukka. Ai kukka. Okei. Onko vihreä? Joo. Me vähän kokeillaan uutta kasvatustapaa. Laitetaan tommosia miniluumutomaatteja tonne multaan ja katsotaan sitten loppukesästä, saadaanko me niistä jotakin kasvustoa aikaiseksi. Meillä on pitkä projekti tässä siis tiedossa. Tekeekö mieli syödä se? No laita suuhun, laita. Noi. Tämmöstä on. Välillä pitää vähän maistella jo. No, oliko hyvä? Mm. Laita sit keltainen tomaatti. Älä kaikkea syö, kun laitat sinne multaan. Tuuks mä auttamaan? Se auttaa tulee! Noi. Laitetaan yhdessä. Noi. Laitatko lisää? Joo. Ai, ne menee kaikki sulla suuhun. Meillä on myös sitten ihan tämmösiä siemeniä. Ajateltiin niitä laittaa tonne toiseen kuppiin. Mielenkiinnolla odotan, että mitä me saadaan näistä kaikista aikaiseksi. Syöksä ne kaikki nyt? Kuules, pikku apulainen. Laitat sinne toiseen kuppiin siemeniä kasvamaan. Oi että, varmasti tulee kuule hyvää. Kiitos. Pitäisikö meidän vielä vähän kastella niitä, jotta ne oikein hyvin lähtee sieltä kasvamaan? Mummo antaa sulle kastelukannun. Odota hetki. Noin, sinne laitettiin vettä. Varmasti tulee hyvät kasvustot. Raamatun alkulehdillä on Mooseksen ensimmäisestä kirjasta ja ensimmäisessä luvussa jakeet 29 ja 31. Minä voisin lukea sulle nyt. Jumala sanoi vielä, minä annan teille kaikki siementä tekevät kasvit, joita maa päällään kantaa, kaikki puut, joissa on siementä kantavat hedelmät. Olkoot ne teidän ravintoanne. Ja villieläimille ja taivaan linnuille ja kaikelle, mikä maan päällä elää ja liikkuu, minä annan ravinnoksi vihreät kasvit. Niin tapahtui, ja Jumala katsoi kaikkea tekemänsä ja kaikki oli hyvää. Tuli ilta ja tuli aamu. Ja näin meni kuudes päivä. Onko se jo tyhjä? Jumala sanoi, että varjellaan ja viljellään. Ja koska me kaikki ollaan Jumalan luomia ihmisiä ja kasveja ja olentoja ja mitä kaikkea Jumala loikaa, niin pidetään huolta toisistamme. Sinua, Jumala, ylistämme nyt koko maa riemuitse ja laulaa. Sinua, Jumala,
ylistämme nyt. Koko maa riemuitsee ja laulaa. Voi hyvin ja jää Herran rauhaan.